niin, tervehdys. Tällä kertaa vähän erilainen video. Nyt kyseessä ei ole pelivideo, vaan tämä on opetusvideo, eli tutoriaali siitä, miten kannattaa säätää tuon web-kameran asetukset. Jos teillä on käytössä siis tämä sama vehje kuin minulla, eli mullahan on näitä Logitechin vempaimia, niin mulla on tämä hyvin yleinen Full HD C920 Logitechin web-kamera, mutta valitettavasti tehdasasetuksilla sen kuva on aika syvältä. Vähän niin kuin telkkareissakin on paskakuva, jos laitatte samat asetukset, mitä myymälässä on. Olohuoneessa on ihan erilainen valaistus kuin jossain Gigantissa tai Powerilla. Eli pitemmittä puheitta, niin tässä teille tutoriaali, miten mä oon laittanut nämä kamera-asetukset. Osa on omaa kokeilua ja osa on itse webistä. YouTubesta katsellut englanninkielisiä tutoriaaleja. Eli aloitetaan. Eli tässä nyt tämä tärkein, eli tämä camera control, niin kaikkein tärkein yksittäinen juttu on se, että tuo ehdottomasti pois toi low light compensation, se pilaa kuvaa. Sitten tämä exposure, se on niinku aukko, eli mitä vähemmän on valaistusta, eli mitä pimeämmässä sä oot, niin sitä enemmän sä vedät tätä oikealle. Mutta sitten se kuva menee huonoksi, tulee kohinaa ja muuta, tai sitten myös täällä se ääripäässä ylivalottuukin sitten, niin mä oon huomannut, että semmoinen -5 on aika hyvä, kun mulla on valot päällä. Eli tuo kannattaa siis säätää manuaalisesti, ehdottomasti auto pois, samaten toi fokus, siitä auto pois. Eli nämä on nämä tärkeät asetukset täällä. Eli ylipäätään kaikki automaatit on hyvä kytkeä veke. Ja sitten katsotaan tämä toinen asetusikkuna. Tämä oli siis Camera Control -välilehti. Sitten tämä on tämä Video Proc Amp -välilehti. Täällä oletusarvo on monessa 128, eli se on se puoliväliasetus. Taas täältä ruksit kaikki automaatit pois. Ja tämä sharpness, tätä kannattaa lisätä terävyyttä, eli mä pistän siihen semmoiset 160. Tämä löysin yhden gurun tutoriaalista. Sitten tämä white balance, tämä vaikuttaa siihen, että minkälainen on värilämpötila. Eli jos se on liian pieni, niin se on sinertävä se kuva, ja oikealle päin se kasvaa, eli silloin tulee punertavaa tai kellertävää kuvaa. Eli pyritään mahdollisimman luonnolliseen värisävyyn. Et se on noin 4000 kelviniä, mitä noin lamputkin on, niin toi on ihan tarkka, mutta suunnilleen 4000, niin siitä löytyy hyvä arvo. Sitten gainejä mä yleensä vähennän. Gaini on sähköistä vahvistusta kuvaa, mutta se tuo mukanaan kohinaa. Sitä kannattaa olla jonkun verran. Mulla se on oletuksena aina yli 200, niin mä heitän senkin tonne 160. Se voi olla vähän enempikin. Eli ei liikaa digitaalista vahvistusta. Kohina lisääntyy. Se riippuu vähän kameran kennostakin, paljonko sitä kohinaa tulee, minkä tyyppinen kenno ja minkä kokoinen siinä on. Sitten tämä on niin toi sähkö, eli 50 Hz on Suomessa, Jenkeissä on 60. Tämä ei nyt enää hirveästi vaikuta. Ennen vanhaa, kun oli nämä videostandardit, oli NTSC ja PAL. Eli 50 ruutua tai puoli kuvaa sekunnissa tuollainen lomitettu kuva. Tai niin kuin 60, eli 30 tai 25 fps suurin piirtein. Oli vähän niin kuin ruutua sekunnissa eri Jenkeissä kuin meillä täällä Euroopassa, niin tuo on vähän perua siitä. Samaten se johtuu tuosta sähköjärjestelmän eroista, miksi ne videostandardit ylipäätään oli erilaisia. Mä oon siis harrastanut videokuvausta aikana aika paljonkin, niin sen takia mä tiedän näistä. Ennen vanhaa semmoisella putkikamerolla kuvattiin, niin piti kalibroida aina ne putket ja kaikki niin kuin värit säätää valkoista paperia, kuvata sillä kameralla ja ottaa siitä se värilämpötila ja kaikki tällaiset. Niin näin saadaan paljon parempi ja luonnollisempi kuva sitten tähän Logitechin C920 web-kameraan. Jos käytätte samaa kameraa, niin tästä saitte hyvät asetukset. Tai tämä voi olla aika yleispätevää jollekin muunkin merkkisille tai ainakin muillekin Logitechin malleille sitten. Okei, tämä oli vaan suomeksi. Englanniksi löytyy kyllä tutoriaaleja ihan riittävästi, niin eipä tässä muuta. Pelivideota taas sitten seuraavaksi.